tasa valmiita. Ollaan, nyt ollaan valmiita. Nyt ollaan nimittäin niin valmiita, kuin ikinä voi olla. Nyt puhutaan rahasta. Nyt puhutaan rahasta. Paljosta rahasta. Kyllä. Hei, morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijä Varikon uusimman YouTube-videon pariin. Ja me päätettiin tehdä tämmönen vähän erilainen video, koska tämä kyseinen metallilipare herätti aika paljon keskustelua siitä, että miten tuommoinen metallinpala voi maksaa 15 euroa. Kyseessä on siis tuommoinen vinssinapin siirtopala, millä saadaan vinssinappi lähemmäksi peukaloa, että sitä voi käyttää ilman, että nostaa käden siitä kahvalta. Erittäin yksinkertainen pala, erittäin hyvä ja kätevä. Siis herätti sellaista keskustelua, että miten tuo voi maksaa 15 euroa. Niin. Kerrotaan vähän niin kuin, että miten tuo voi maksaa 15 euroa ja miksi maksaa 15 euroa ja miksi me ollaan hyvin syyttömiä monen asiaan tässä hinnoittelussa. Varmaan voisi aloittaa pohjusta sillä, että maailmallahan on tässä parin vuoden aikana tapahtunut pari semmoista isompaa hommaa. On tommonen pieni pandemia ollut ja sitten tommonen pieni mäiske tuolla meidän ihanan naapurimme kanssa yhdellä niin valtiolla. Ja ne on tietysti asioita, jotka on niin kuin nostanut varsinkin suurten tuotteiden hintoja. Tämä nyt ei kuulu siihen, että jos tässä hinta nousee, niin se johtuu siitä, että valmistaja haluaa siitä lisää rahaa. Mutta tietysti raudan hinta, kun on noussut, rahdit oli jossakin vaiheessa kalliit ja kuulemma on taas hetkeksi ne laski tuossa. Tossa välissä jo, mutta niin nyt on kuulemma taas niin kuin nousussa. Itse asiassa niin, se oli se Suezin kanava. Joo. Sitä pitkin ei ainakaan kovin innokkaasti kuljeta, niin se nostaa nyt taas rahtien hintoja. Ja sitten tuo globaali tapahtumat on vaikuttanut siihen, että tiettyjä tuotteita ei saada. Varmaan parhaavana esimerkkinä GKA-bensakanisterit, että miksi niitä ei ole oikein myynnissä, koska niin kyseessä on venäläinen yritys jossain määrin ainakin, tai niitä on valmistettu Venäjällä, niin tuonti on loppunut kokonaan. Jos ihmettelette, miksi me ei myy bensakanistereita, se vähän harmittaa, koska niitä myyvät yleensä aika hyvin. Niin, ja erittäin hyvä tuote. Niin. Mutta toivotaan, että siihen tulee jotakin korvaavaa. Ehkä me pystytään elämään tämän kanssa, että ei niinku... Ja on kyllä yritetty kovasti etsiä korvaavia valmistajia bensakanistereita, mutta niitä ei ihan hirveästi tässä maapallossa ole. Ei joo, joo. Tai sitten ne on niin kalliita, että ei kukaan halua mitä ostaa. Niin, joo. Jenkeistä löytyy sitten se, mistä GKAkin on sinällään kopio, se Kolpini tai Rotopaksi. Mutta ne on sitten, täällä kun ne myydään, niin 200 pintaa se hinta, niin tuommoinen 5 litran bensakannu 200 euroa, niin se kuulostaa vähän pahalta, kun sekin on jo... Ja mitä se oli, 80, kun se hinta oli se GKA. Sitten oli se Sarkilta löyty kanssa, niin se meni telineen kanssa jonnekin, oliko se jonnekin 120, niin sekin alkaa olla semmoinen, että niin ei kannata ottaa, jos yksi haluaa sen ostaa tuolla hinnalla. Niin. Mutta sitten sukelletaan tänne pienempiin tuotteisiin, ja niin kuin esimerkiksi tuo kyseinen tuote, tämä lipare, niin Kun meille sanotaan, että onpa naurettavan hintainen ja miten tuolla on noin kallis, niin mehän ei siis lähtökohtaisesti keksitä mitään hintoja silleen, että me jossain takahuoneessa nauraskeltaisiin, että tästä pyydetään kyllä 15 euroa, että sillä me tehdään rahaa. Ja varsinkin se, että kyseessä on tuote kuitenkin, mitä ei tulla myymään älyttömän paljon, että ei tämä niin kuin silleen merkittävä rahallinen juttu meille ole, vaikka tuo on kallis. Itse asiassa tämä on ihan normaali tuote verrattuna muihin, esimerkiksi katteiden osalta. Mutta kun se, joka osaa tekee, kertoo meille, mitä se maksaa meille sisälle, ja sitten me lyödään sinne meidän oletuskate päälle, ja sitten siitä tulee joku hinta. Ja tämä on käytännössä se, miten kaikki tuotteet hinnoitellaan. Joo, ja usein siis tukkureilla ja valmistajilla on sitten vielä ihan omat ohjehinnat tuotteille, että ne ja niillä on niinku tarkoitus kattaa siitä myynnistä aiheutuvat kulut. Et tietysti jokainen tarvii palkkansa, ja jos tämä nyt maksaa 15 euroa, sitten kun otetaan nämä Suomen alvit siitä pois, niin se on, mitä siitä tulee, 3 euroa niin kuin alvia suunnilleen, 12 ja niin 12 euroa. Sitten se valmistajan pyytämä rahasumma, ja sitten sen jälkeen siitä aletaan maksaa näitä vuokria ja vaikka toimituskulutkin. Niin rahti meille niin, ja rahti ulos, koska just näin. Vaikka meilläkin on postimaksu, kun meiltä tilaa, niin sehän
aika moni harva tietää, että verkkokaupathan niin kuin tekee tappiota lähettämisessä. Joo, eli se paketti ei kulje todellakaan sillä 599 tai 799 hinnalla. Ja vaikka kuluttajat saakin jotakin pieniä paketteja esimerkiksi postilla ja matkahuollolla, niin vaikka vitosen paketti, niin niin hauskaa kuin se onkin, niin me yritysasiakkaat ei saada niin halvalla. Toki meillä on sitten nuo isommat paketit on taas ne maksaa kuluttajilla niin kuin ihan älyttömästi ja ne on taas meillä halvempia, mutta maksaa ne usein niin kuin useita kymppejä vaikka jonkun rengassarjan lähettäminen ja joissain tapauksissa jopa satasia. Niin sinne sitä rahaa uppoo ja siinä yritetään tasapainoilla, että mikä on järkevää ja mikä ei. Mutta jos tämmöisen valmistaminen maksaisi 10 senttiä tai 50 senttiä ja sitten joku ajattelee, että pyytää siitä euron, niin jos se maksaisi sen 5 senttiä ja pyytää euron, että saa 95% katetta ja sitten se saa myytyä näitä 100 kappaletta, niin sillä on 95 € siinä sitten sitä rahaa, joka ei ole niin kuin ihan älytön palkka kenellekään. Tietysti jos ne tulee sillä lailla, että joku ostaa suoraan sen koko köntin, mutta yleensä tämäkin tuote on semmoinen, että tänne myymälään tulee asiakas ja se kyselee jotakin ja sille esitellään tätä ja siinä käytetään myyjän aikaa ja muuten ja saakin käyttää. Ja sitten se, mitä niin kun mekään ei hirveästi ajatella, että just tämmöinen tuote, kun siihen lasketaan aina ne varastointikustannukset, rahtikustannukset, mutta myös se, että me tutkitaan markkinaa, käytetään aikaa siihen, että katsotaan, mitä ihmiset haluaa, etsitään niitä tuotteita, mitä ne haluaa, hankitaan niitä tuotteita, tehdään niistä tuotteet, suunnitellaan vaikka tällaisia videoita ja markkinointia, niin tämä vie niin kuin aikaa ja aika on resurssia, ja jos se tuotto siitä on 95 €, niin sitä ei kannata tehdä ollenkaan, niin silloin mieluummin ei oteta myyntiä sitä kokonaisuudessaan. Aivan. Joudutaan pallottelemaan kaikkien tällaista asioiden kanssa. Niin. Eli vaikka jotakin yksittäistä mutteria tai prikkaa, niin ei vaan kannata myydä. Niin. Ja sitten se noista TikTokin kommenteista, että tollasen tekisi vartissa kotona. Niin joo, aika monetkin varmaan tekisi vartissa yhden tommosen kotona, mutta jos me tarvitaan niitä vaikka 100, niin teepä 100 tasalaatusta samaa tuotetta, vaikka olisitkin taitava. Niin kun meilläkin on kuitenkin, me ei voi oikeastaan niin myydä paskaa, vaan sen pitää olla jokaisen tuotteen ja yksittäisen artikkelin pitää olla tasalaatuinen, toimiva ja hyvä. Jep. Niin, tämä on kanssa, mitä ehkä ihmiset aina ajattelee. Joo, ja sekin, niin kun, jos tämmöisen tekee vartissa, niin jos sä teet näitä 4 tunnissa ja sen jälkeen lähdet myymään näitä, niin se sun tuntipalkka ei ole ihan kauhean kova, että Suomessa minimipalkka jo niin kun antaa sulle paremman tuntipalkan, että ei kannata ruveta tekemään. Mutta toki isot koneet tekee näitä niin kun hirveitä määriä ja en tiedä mitä sen valmistaminen maksaa, kun me ei niitä itse valmisteta. Tämä on hyvä esimerkki tästä tuotteesta vielä, että tämä on semmoinen, mistä alun perin nähtiin somessa keskustelua ja sitten meiltä kysyttiin näitä ja sitten me löydettiin tämä tuote ja sitten sitä myydään ja se on nyt esimerkiksi tänään, kun se tehtiin se tuote siitä, niin se on myynyt tosi hyvin, eli se on tosi tarvittava ja tämän tuotteen hinta on ollut merkityksetön sille, joka oikeasti tarvii tuon ja saa siitä esimerkiksi puskulevykäyttöön niin apua. Niin. Että niin kun vaikka niin kun monille joku tuote tuntuu kalliilta, niin pitää muistaa, että monille sille ei ole mitään väliä sillä hinnalla, jos se ratkaisee jonkun ongelman. Että niin kun se. Mutta se on tietysti nykyajan sosiaalinen media, siellä halutaan triggeröityä ja siellä halutaan pahoittaa mieliä ja siellä halutaan vähän meuhkata. Mikä on tietysti meille tosi kivaa, koska esimerkiksi TikTokissa ne videot, missä meille meuhkataan, niin ne menestyy tosi hyvin, että ne tuo lisää myyntiä sitä kautta. Niin, ja onhan se ihan hauskaa lukea ja se poikii myöskin kaikkia hauskoja kommentteja ja vastakommentteja ja kaiken näköistä hauskaa keskustelua, että jos kaikki olisi vaan koko ajan iloisia ja mielissään ja kehuisi toisiansa ja kuinka kiva on niin hyvä on, niin niin sen takia se on nykyään kiva lukea niitä, koska nykyään ei enää silleen triggeröidy, että niin kuin ite me täällä möksähettäisiin, että jos joku meille sanoo pahasti, niin me ehkä korkeintaan hihitellään täällä semmoisille hyville, semmoisille tosi niin kuin
kun vittuilukin on semmoinen laji, että sä voit vittuilla silleen tavallisesti tai silleen tosi nerokkaasti. Mm. Semmoinen hyvä vittuilu, niin siitä tulee aina semmoinen hyvä fiilis. toi on tosi hyvä vittuilu. Niin, ihan sellaiset kekseliät letkautukset on kyllä hauskoja niille täällä. Monille on naureskeltu täällä kovasti, että kiitos vaan teille. ehkä sellaiset niinku typerät lausahdukset on vähän sellaisia tyylisiä, mutta jokainen aloittaa jostain kohti, että sitten siinä vittuilussakin kehittyviä mieltä. Niin ja toivottavasti mekin täältä saatetaan sitten meidän somekanavissa heitellä niin kuin teille takaisin semmoisia meidän töihin kommentteja tai että niin kuin nyt vastasin jollekin, joka sanoi tuohon, että tuo on niin kallis tuote, niin mä laitoisin, että eipä tätä ole köyhille tehty. Niin pitää muistaa, että meilläkin on semmoinen omallinen huumorintaju, että ei kannata myöskään triggeritä meidän kommenteista. Mutta joo, tässä oikeastaan haluttiin avata vähän tätä tuotteiden hinnoittelua ja mentaliteettia ja muuta. Ja jos on jotain kysyttävää aiheeseen liittyen, niin mielellään sitä voidaan avata lisääkin tiettyyn pisteeseen asti. Että ei nyt voida, eikä halutakaan jakaa jotain meidän taloustietoja tai tämmöisiä tarkkoja hintoja, mistä myöskään meidän maahantuojat ja tuotteiden valmistajat ei halua niitä avata. Niin. Se varmaan kaikki ymmärretään. Mutta että joo, ne on niin kuin salaista tietoa muutenkin, että se on, niiden jakaminen on kiellettyä, niin. Sitä ei voida tehdä, eikä se ehkä ole tarpeellista. Jokaisella tuotteella on joku hinta ja sitten täytyy miettiä itse, että onko se niin kuin sen arvoinen. Niinpä. Ja sitten tähän loppuun, niin meillä on tässä YouTube-seuraajien kesken 2 MP-messulippua arvonnassa. Arvotaan tuossa ensi viikolla. Tämä video tulee. Mikäs päivä nyt on? Nyt on tiistai-ilta. Tämä video tulee näkyville huomenna. Mä laitan tämän huomenna, eli keskiviikkona. Niin tämän viikon loppuun asti on aikaa seurata YouTubea. Voit voittaa 2 lippua sulle ja sun kaverille MP-messuille. Ja jos muutenkin on siellä MP-messulla, me ollaan lauantaina siellä häröilemässä, niin tuu morjesta ja nykäisee hihasta. Joo, me hullutellaan semmoset hassut paidat päällä siellä. Joo, varmasti tunnistaa. Joo, meitä ei voi kyllä olla tunnistamatta meidän porukkaa. Hei, kiva, että katsoit tämän videon. Jos haluat tietää aiheesta lisää, niin kommentoi alle. Ja kommentoi nyt muutenkin, että haluatteko te enemmän perehtyä tähän meidän liiketoiminnan saloihin. Tästähän nyt voisi tästä aiheesta ja samanlaista aiheesta keksiä vaikka mitä. Joo, ja ihan mitä tahansa tulee mieleenkään, mitä haluaa tietää, niin kyllä me täältä yleensä mielellään kerrotaan kaikkea, ja varsinkin jos on itsestä tuntuu siltä, että aihe on kiinnostava. Niin ehkä yleensäkin semmoinen avoimuus tässä meillä on, ainakin me halutaan olla avoimia. En mä tiedä, näytetäänkö me avoiminta ulospäin, mutta me halutaan olla tosi avoimia. Ei meillä ole mitään tarvetta niin kuin siellä nurkassa, kun mietitään niitä hintoja, kuinka me revittää noita ihmisiltä loputkin rahat. Paljonkohan pystyy vielä ottamaan. Mutta hei, tää on tässä. Se on moro. Yes, moro.